Hei vaan kaikille mobiiliblogin kävijöille jälleen kerran. Nyt olisi tarkoitus vähän jatkaa aiemmin käsitellyn Emporia Talk Premium puhelimen jalanjäljissä, josta käytiin tekstin muodossa läpi arvostelu. Niin olisi tarkoitus katsostaa samaisen valmistajan toinen puhelin, joka näkyy tässä ja on nimeltään Emporia Live Plus. Emporiahan on tunnettu puhelimista, jotka on tehty yksinkertaisiksi ja helppokäyttöisiksi. Ne on kooltaan suuria ja niiden näppäimistö on pyritty tekemään selkeäksi, samoin kuin käyttöliittymä. Elikkä jos lähdetään tarkastelemaan puhelinta ihan rakenteesta, niin sama homma kuin aiemmin käsitellyssä Talk Premiumissa, niin etupuoli koostuu vain välttämättömimmistä näppäimistä. Elikkä selkeästä suurikokoista numeronäppäimistöstä, josta varmastikin saa selvää heikompi näköisempikin. Sitten löytyy nuolinäppäimistö, OK ja hylkäysnäppäimistö. Puhelimen kaikki erikoisemmat toiminnot on sijoitettu sivuilla oleviin näppäimiin. Eli tässä tapauksessa vasemmasta sivusta löytyy käynnistysnäppäin, äänenvoimakkuuden säätönäppäin ja näppäinlukkokytkin. Eli nyt on off-asento, nyt on näppäinlukko päällä, nyt pois. Oikeasta laidasta löytyy taskulamppu, näppäin. Taskulampun valovoimakkuus on oikein hyvä pimeässä. Sitten löytyy herätyskellokytkin, joka on nyt off-asennossa. Eli kun se käännetään on-asentoon, puhelin pyytää asettamaan herätysajan. Jos halutaan vaikka, että kello 9, niin näppäillään aika. Painetaan OK. Ja herätys on päällä. Ja kytkemällä takaisin off-asentoon herätys lähtee pois. Sitten alimmainen näppäin on kaiutin toimintopainike. Kun puhelun aikana sitä painetaan kerran, kaiutin toiminto lähtee päälle. Painetaan toisen kerran, kaiutin toiminto lähtee pois päältä. Rakenteeltahan puhelin ei nyt ole mikään maailman laadukkain. Kuten Talk Premium, niin kyseinen Live Pluskin niin nitisee ja helisee vähän sieltä täältä. Kokoahan puhelimelta löytyy todella paljon ja pikaisesti jos vilautetaan vierellä vaikka Nokian N97, niin huomataan, että Nokian huippupuhelin on tässä tapauksessa pienempi. Koon puolestahan puhuu se, että puhelimesta saa tukeva otteen ja se ei tunnu isommassakaan kädessä pieneltä. Sitten ylhäältä löytyy vielä laturiliitin ja takaa mainitsemisen arvoinen hätäpainike, jonka idea on se, että käyttäjä määrittää puhelimeen 1-5 numeroa, johon puhelin soittaa automaattisesti, kun hätäpainiketta painetaan tietyn aikaa pohjassa. Eli puhelin käy jokaisen numeron siinä järjestyksessä läpi, kun on puhelimen määritetty, niin kauan, että jossakin puhelinnumerossa vastataan. Varmastikin todella kätevä toiminto hätätilanteita ajatellen. Sitten itse rakenteesta niin voitaisiin mennä puhelimen käyttöliittymään, josta on kyllä pakko sanoa itse, että ei aivan omasta mielestäni käyttöliittymään helppous ei ole sitä tasoa, mitä olisi toivonut. Eli aloitusnäkymänä on tämmöinen periaatteessa niin kuin valikko. Alaspäin selattaessa päästään kaikki puhelinmuistiossa oleviin numeroihin. Kun jatketaan selaamista lisää, niin päästään tämän kaltaiseen pikavalikkoon, josta näkyy akun ja kuuluvuuden tila, pääsee saapuneisiin tekstiviesteihin ja pääsee puhelutietoihin. Eli aloitusnäkymä on periaatteessa tämmöinen jatkuva valikko, joka on ainakin omasta mielestäni vähän outo ja epäselvä ratkaisu. Lisää epäselvyyttä luo ehkäpä vielä se, että kun numeronäppäimistä halutaan esille, niin puhelin hyppää tämmöiseen valikkoon. Valikosta ei pääse mitenkään muuten pois kuin aloittamalla puhelinnumeron näppäilyn tai sulkemalla näppäimistön piilon. Eli vähän outo ratkaisu ja huomattavasti erilaisempi käyttöliittymä kuin aiemmin käsitellyssä Talk Premiumissa, jossa selkeyttä oli mun mielestä kyllä huomattavasti enemmän.
voitaisiin vielä katsoa pikkasen tätä valikkoa, eli pääsee tekstiviesteihin, puhelutietoihin, osoitekirjaan, asetuksiin, josta löytyy useita asetuksia, mitä voi säätää, ja myös muutama sovellus. Eli perustason laski, jolla onnistuu muun muassa plus-miinus kerto laskut. Eli näin vaikka. Näin. Sitten löytyy vielä syntymäpäivän muistutin, joka nimensä mukaisesti muistuttelee syntymäpäivistä, kun niitä laitetaan puhelimen muistiin, niin puhelin sitten ilmoittaa päivän saapuessa. Näin. Sellainen puhelin on oikeastaan lyhykäisyydessään Emporia Life Plus. Yhteenvetona mainittakoon, että plussaa tulee ehdottomasti selkeästä näppäimistöstä ja selkeästä käyttöliittymästä siinä mielessä, että kirjasin koko on erittäin suuri ja siitä saa selvää heikompi näköisempikin. Mutta käyttöliittymä muuten ollessa omasta mielestä ainakin hiukkasen sekaava ja kalliimmasta hinnastakin johtuen, niin jos pitäisi näistä kahdesta lähteä itse valitteen, niin ehdottomasti kääntyisin Talk Premiumin puolelle. Kiitoksia kaikille katselijoille. Näkemiin.